Aloitetaan tämmöisellä pienellä ajankohtaisella kehystyksellä, vaikka tarkoitus onkin puida vähän menneitä, että miten tähän nykyiseen tilanteeseen ollaan päädytty. Että Suomihan hyväksyttiin Naton täysvaltaiseksi jäseneksi, kuten kaikki ehkä tietää, ja hakemusta edelsi Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan Suomen kansan vankka tuki ja käytännössä yksimielinen eduskunta. Tietenkin voidaan pohtia, että noudattiko tämä Suomen NATO-jäsenyys jotain tällaista suurta ennalta pohdittua strategiaa, vai kävikö tässä nyt ehkä vähän niin, että me ajelehdettiin puolivahingossa Naton ydinasekilven alle turvaan? Anu, sä voit aloittaa. No eikö se nyt mennyt just niin kuin oli suunniteltu, että niin kauan kuin mä muistan on hoettu, että NATO-optio käytetään sit siinä vaiheessa, jos tulee semmoinen tilanne ja siis sit mielellään sitä tietysti on aina kriittinen, kun on tämmöinen yhteiskuntatieteilijä, mutta en mä nyt kauheasti keksi siitä huomautettavaa, että se meni mun mielestä aika hienosti itse asiassa. Että se ratkaiseva asia varmaan oli se Venäjän hyökkäys Ukrainaan. Se oli järkytys ja tietenkin voidaan niin kuin kysyä, että miksei sitä tajuttu aikaisemmin, että Venäjä voi tehdä niin, mutta se tietenkin niin kuin täräytti aikalla, ainakin mulle se tuli yllätyksenä syystä, että se on niin järjetön hyökkäys niin kuin Putinin kannalta, että se on niin, ja Venäjän kannalta tietyllä tavalla. Ja sitten tietenkin niin kuin se Suomessa niin meni hyvin nopeasti, että tietenkin niin kuin Niinistö oli siinä ratkaisevassa roolissa, mutta myös sit suomalaiset varmaankin totesi, että okei, että ei tästä mitään tällä tavalla tule, että kyllä se NATO on järkevä ratkaisu. Mites Johanna? No mä sanoisin näin, että se on tietysti tulevaisuuden historian tutkijat, joilla on etuoikeus hahmottaa tämä kokonaisuus paremmin, mutta että jos jotain nyt tässä vaiheessa pitäisi sanoa, niin kyllä mäkin ajattelen näin, että kaikki edellytykset ratkaisun tekemiselle tehtiin jo aikaisempina aikoina. Eli sinällään tämä NATO-optio varmasti oli olemassa juuri sitä varten, että siinä vaiheessa, jos Euroopan unionin ja Venäjän välille syntyy syvä, tai Eurooppaan syntyy syvä konflikti, jossa Venäjä on osapuolena, niin tämä optio on mahdollista ikään kuin lunastaa, ja näin katson, että siinä tapahtuu. Ja toki pelkästään sekin, että tämä meni niin sujuvasti ja hyvin, kertoo siitä, että varmasti tämmöinen mahdollisuus kriisin tullen yhteistyöhön on ollut rakenteilla jo aikaisemminkin. Joo, mä oon... siinä mielessä samaa mieltä, että nyt tietysti tässä tilanteessa näyttää, että tilanne meni tai asiat meni hyvin Suomen kannalta, mutta kyllä tietysti siinä oli monta isoa muttaa tässä matkan varrella. Ja ensimmäinen mutta, joka mun mielestä aika vähän on keskusteltu, on se, että jos Kiova olisi kaatunut 3 päivän jälkeen, niin kuin suunnitelma oli, mitä sen jälkeen? Olisiko Naton portit ollut auki Suomelle? Mä veikkaan, että ei olisi ollut auki. Jos tilanne olisi ollut Euroopassa se, että Venäjää pelätään entistä enemmän, kun se on vallottanut erittäin iso valtion käytännössä Euroopassa. Ja tässä tilanteessa tietysti Suomen optiopolitiikka olisi näyttäytynyt ihan toisenlaiselta. Hyvä, kun nostit tuon keskustelusanan esille. Tässähän on prosessin jälkeen keskusteltu siitä, että me ei keskusteltu tästä Naton hakemisesta tarpeeksi. Muun muassa eräs presidenttiehdokas Saara Huhtasaari on nostanut kampanjassaan peräti kärkihankkeeksi sen, että Suomessa ei keskusteltu. Miten siitä sit tavallaan jäi keskustelematta? Miten siitä olisi pitänyt keskustella teidän mielestä vielä enemmän tästä NATO-prosessista? Yksi Veli-Pekka voi aloittaa. No tietysti tämä on mun mielestä pidempi kysymys kuin pelkästään niin kuin NATO-option alusta. Se keskustelu, se on 90-luvun tilanne, vaikkapa 2000-luvun alun tilanne, jolloin meillä oli jo tiettyjä viitteitä siitä, että mihinkä suuntaan vaikka Venäjä kehittyy, etenkin Putinin kaudella 2008. No sen jälkeen tietysti jonkin ajan päästä sen NATO-optio tuli, mutta et kyllä meillä oli viitteitä siitä Putinin kauden alkuvaiheessa, jossa niin kuin Venäjän suunta oli kriittisillä ihmisillä, jotka näki ja katsoi sisältä, näki, että mihin suuntaan Venäjä oli menossa. Ja meillä siinä tilanteessa, kyllähän meillä niin kuin suitsettiin sitä keskustelua, että meillä on ollut tämmöinen ulkopoliittinen eliitti ja hyvin kapea eliitti, siis siinä mielessä me katsotaan kansanedustajia, jotka on ollut kiinnostuneita ulkopolitiikasta, ja niitä on ollut äärimmäisen vähän, jotka niin kuin kokee, että mä olen ulkopolitiikan asiantuntija. Ja tämä on osa sitä ongelmatiikkaa meillä, että meillä tätä kansalaiskeskustelua ei sieltä 90-luvulta eteenpäin laajasti syntynyt, ja siinä on monta syytä.
No mennään sitten niihin syihin, varasti vähän niin kuin seuraavan kysymyksen, koska siis Suomen ulkopolitiikka määritti pitkän aikaa tällainen puolueettomuus. Ja vuosien 1960 ja 2003 välillä sanan puolueettomuuspolitiikka mainitaan systemaattisesti jokaisessa hallitusohjelmassa. Ja vasta 2000-luvun taitteessa tämä NATO-optio-sanapari tuli suomalaiseen politiikkaan. Ja kun jo 90-luvulla oli selvää, että Neuvostoliitto on kaatunut, Venäjä on todella arvaamaton ja kasvava länsimainen sotilas ja kauppamahti Yhdysvallat taas on niin kuin avaamassa oviaan, niin miksi tästä Natosta ei keskusteltu relevantisti jo 90-luvulla sitten, kun tämä kaikki oli jo tiedossa? Anu. Mä ajattelin, että 90-luvulla, Suomessa oli 90-luvun alussa se iso lama, että oli niin kuin paljon mietittävää siinä muutakin. Silloin oli 20% työttömyys ja PKT tuli 8% yhtenä vuonna alas ja sitten sen jälkeen tuli se EU-jäsenyys ja siitä käytiin kansanäänestys ja oli laaja keskustelu. Et meillä tavallaan, mä kuvittelisin, että se ajatus oli, että me mennään ensiksi niin kuin taloudellisen integraation kautta sinne länteen ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu sotilaspuolella, koska sitten taas tietysti siellä Venäjällä oli aivan sekavaa, siellä oli Jeltsin. Ja näytti siltä, että se Venäjä hajoaa kokonaan, että se ei ehkä ole enää semmoinen sotilasvoima kuin mikä se on aikaisemmin. Ja se tuntui arvaamattomalta. Meillähän tehtiin silloin ne hävittäjähankinnat. Ja ne oli iso satsaus siinä vaiheessa. Mä esimerkiksi Raimo Sailas, hänen kanssaan joskus jutteli ja hän sanoi, että jos hän jätti jossakin asiassa jäljen suomalaiseen historiaan, niin siinä kohti hän jätti, koska Iiro Viinanen tuli kysymään häneltä, että Raimo, että ostetaanko me nyt ne hävittäjät? Ja hän sanoi, että kyllä ostetaan. et kyllä Suomessa oli se tietoisuus, että Venäjää vastaan täytyy varustautua, mutta ehkä oli myös sit se varovaisuus siinä, että ei haluttu ja ehkä ei myöskään kyetty siinä 90-luvun mullistuksissa niin sitten sitä NATO-jäsenyyttä hakemaan. Että meillähän siis upseeristo kyllä oli NATOn puolella ja kokoomus kääntyi NATOn puolelle, mutta siinä olisi pitänyt käydä aika iso poliittinen keskustelu ja tietenkin sekin on myöskin se riski, mitä nyt tässä sitten mietittiin juuri, että siinä vaiheessa kun me avataan se keskustelu, niin mitä sitten Venäjä tekee. Että se oli ehkä se jarru koko ajan, että nähtiin, että gallupeissa. Mä en muista ihan tarkkaan, mitä silloin oli, mutta siis sanotaan, että kun 70% oli NATOa vastaan, niin mehän olisi tarvittu valtava kansalaiskeskustelu siitä, joka ei olisi selvinnyt 3 viikossa. Ja se varmaan niin kuin jarrutti myöskin, että mitä sitten, rupeeko Venäjä siihen jotenkin reagoimaan siihen tilanteeseen, päästäänkö me sinne NATOon. Johanna. Joo, ehkä mä sanoisin vielä sen verran, että Suomi oli tavallaan kylmän sodan aikana noudatti puolueettomuuspolitiikkaa tietyllä tavalla, mutta Suomi oli turvallisuuspoliittisesti jossakin määrin YYA-sopimuksensa sitoma. Nyt tämä 90-luvun tilanne oli erilainen sikäli, että puolueettomuuspolitiikasta luovuttiin, kun Suomi liittyi Euroopan unioniin, koska katsottiin, että semmoiselle politiikalle ei ole tilaa silloin, kun ollaan tavallaan Euroopan unionin jäsenmaa ja yksi näistä maista, ja silloin oikeastaan oikeampi termi sen jälkeen on se sotilaallinen liittoutumattomuus tietyllä tavalla, mitä lähdettiin kehittämään. Ja sitä kehitettiin EU-Suomessa, haettiin myös vaihtoehtoja tavallaan EU-puolustusulottuvuuden kehittymiseen. Suomen ja Ruotsin yhteistyö oli hyvin pitkälle tavallaan agendalla. Ja nämä kaikki oli sellaisia, että ne on yhteen sopivia tämän NATO-jäsenyyden kanssa, eikä sulkenut sitä tietyllä tavalla pois. Et sikäli tässä on vaan niin kuin rakennettu jonkun kuvan muuta kulmaa, ja se fokus on ollut muualla. Kyllähän Suomessa keskusteltiin, Liisa Jaakonsaari puhui NATO-jäsenyyden puolesta jo ensimmäisen laajentumiskierroksen aikana, silloin kun Baltian maat liittyi 2000-luvun alussa. Sitten keskusteltiin siitä, että miksei siitä keskustella, pitäisikö siitä keskustella. Keskusteltiin siitä, että tarvitaanko kansanäänestys. Todettiin, että kansanäänestyksessä kansa vastustaa. Ei keskusteltu enempää ja tavallaan siitä puhuttiin, mutta ei sitten kuitenkaan puhuttu. Et sikäli en pidä sitä ehkä niin kategorisesti poissuljettuna vaihtoehtona aikaisemminkaan, mutta se ei ollut tavallaan sen spotlightin keskiössä tämä asia. Oliko sinulla Veli-Pekka jotain? En, mä olen samaa mieltä. Tämä on totta. Jos katsotaan tietysti, niin 90-luku oli omansa, jos katsotaan Venäjän tilannetta, se oli sekasortoinen, niin kuin Saano kuvasit. 2000-luvun alku tietysti alkoi jo hyvin varhaisessa vaiheessa näyttämään meille siihen, mihin suuntaan Venäjä menee.
Ja tässä vaiheessa juurikin, kun Baltian maat liittyy ja muut tota, entisen niitä sinisotun Itä-Euroopan maat liittyy, siinä vaiheessa tietysti mä olisin kaivannut sitä niin kuin aitoa keskustelua, että mitä se tarkoittaisi, Suomi tässä tilanteessa jättäytyy ulkopuolelle. Ja mun mielestä sitä keskustelua ei saa oikeassa, että siellä oli yksittäisiä poliitikkoja kaikissa puolueissa itse asiassa, jotka olivat sitä mieltä, että keskustelua tarvitaan lisää, me tarvitaan enemmän tietoa kansalaisille, mitä tämä tarkoittaa. Mutta meillä oli tämmöinen, niin kuin mä sanoin, kapea ja hyvin tämmöinen hegemoninen diskurssi siitä, että tämä on Suomen ulkopolitiikan linja, ja sitä ei sovi haastaa. Ja tämä niin kuin itse asiassa, jos katsotaan, niin se ei ole pelkästään politiikan kentän, vaan se on myös tutkimuksen kentän kysymys ollut. Että kyllä meillä on ollut vahvoja tutkijoita, jotka on edustanut tätä samaa linjaa, että tämä on se suunta ja niin kuin tästä niin kuin ulkopuolikin pitkästä linjasta tutkimusta pitää tehdä, muut teemat ei ole niin tärkeitä. Eli tässä mielessä tämä on niin kuin laajempi kysymys kuin pelkästään vain niin kuin suuret puolueet. Mitä olisi tapahtunut, mikäli olisi haastettu? Niin, se on hyvä kysymys. Tämä on tietysti ylipäätään yhteiskunnallisen vallankäytön muodot, että kun ajatellaan tämmöisiä niin kuin suuria hegemonisia tavallaan valtapuheita, niitä on äärimmäisen vaikea haastaa, vaikka tosiaan olisikin tietoon pohjautuvaa tavallaan kriittistä näkökulmaa sitä valtanäkemystä vastaan, niin sen tavallaan saaminen puolustuskannalle on äärimmäisen vaikeaa. Puhutaan vähän vielä tuosta 90-luvusta, kun kiinnostaa sen kylmän sodan jälkimainingit. Mitä mahdollisuuksia tällaisella lilliputtimaisella vientivaltiolla edes oli määritellä omaa ulkopolitiikkaansa silloin, kun tavallaan me ollaan niin sidoksissa kaikkien muiden ajatuksiin ja päätöksiin. Mihin maihin me vertauduttiin 90-luvulla? Niin tässä mun mielestä, just mitä Veli-Pekka sanoi tuosta Suomen, että jos me ajatellaan, että miten Suomessa niin kuin valtajärjestelmä toimii, niin kun me ollaan pieni maa ja me ollaan tässä vähän niin kuin semmoisessa geopoliittisten mannerlaattojen niin kuin hankauspisteessä, että on Venäjä ja Saksa tai Itä ja Länsi, ja me on oltu siinä nyt 1300-luvulta lähtien. Ja meillä ei ole muskeleita siinä ihan hirveästi, että siinä täytyy jotenkin pärjätä, ja se varmaan tämä näkyy siinä tietenkin kaikessa, mitä me on tehty ulkopolitiikassa, mutta sitten sisäpoliittisestihan se aiheuttaa sen tilanteen, että Suomessa usein on juuri niin kuin Veli-Pekka kuvaa, niin meillä on hirveän voimakas se homogeenisuuden ja yhtenäisyyden vaatimus maan sisällä ollut. Ja sitä ulkopolitiikkaa käytetään semmoisena karhuna, että sen takia niin meidän täytyy olla hiljaa täällä sisällä ja olla samaa mieltä. Ja se tietenkin niin kuin sitten palautuu myös tähän, että miksei täällä keskustella, koska mä esimerkiksi olen katsellut, mitenkä niin kuin Yleisradio, minkälaisia on niin kuin itsenäisyyden juhlaohjelmat, kun ne on tehnyt niitä toisen maailmansodan jälkeen säännöllisesti, niin niissä se on yksi semmoinen keskeinen pointsi, ja se on aina niin kuin se pointsi, kun kerrotaan, että mitä Suomessa on tapahtunut, niin se on semmoinen tarina toisinajattelun turhuudesta. Että aina on ollut niin kuin se viisas valtiojohto, joka tekee viisaita ratkaisuja, ja sitten siellä on ollut kaiken näköisiä pieniä hörhöporukoita, jotka on pannut hanttiin, ja ne on ollut aina väärässä. Tämä on se semmoinen meidän kulttuurinen piirre mun mielestä, ja niin kuin pienen maan valtajärjestelmälle tyypillinen, ja se saa tietenkin ikäviä piirteitä, niin kuin ajatellaan 70-lukua, että sitten jätetään vaalit välistä ja käytetään niin kuin sisäpolitiikassa sitä ulkopoliittista valtaa todella, todella reippaasti. Oliko vielä jotain? Mennäänkö me järjestyksessä vai haluatko? Anna mennä vaan. Joo, ehkä voisin lyhyesti sanoa sen verran, että tietysti historian tutkijana on helppo nähdä, että Suomen ulkopolitiikan historiassakin myös ulkoiset tekijät ovat erittäin vahvasti vaikuttaneet sisäisiin kannanottoihin aina aikaisemmin. En tiedä, onko mitään syytä epäillä, etteikö näin olisi nykyaikana ihan yhtä paljon kuin ennenkin. Ja otetaan huomioon vielä se, että mä luulen, että yksi Suomen aivan keskeinen tavoite EU-jäsenyyden jälkeen on ollut päästä eroon kahdenvälisestä suhteesta Neuvostoliiton perillisen ja sitten Venäjän kanssa sen jälkeen, eli monenkeskistää ulkopolitiikka ja tietyllä tavalla jossain määrin, miten se on mahdollista, niin myös turvallisuuspolitiikkaa. Eli sinällään siinä myös niin kuin tavallaan toimitaan monenkeskisen konstellaation keskelle, ja kyllä mä sanon, että uskon näin, että sekin on vaikuttanut todella paljon. Tässä Veli-Pekka.
No, tämä on hyvä kysymys, ja siinä mielessä tietysti tämä kysymys tästä niin kuin Saksasta on sellainen, joka on tietysti omassa tutkimuksessa noussut ihan uuteen keskiöön nyt tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana hyökkäyssodan jälkeen tavallaan, että kyllähän meidän täytyy ymmärtää juurikin tässä pitkässä linjassa tämä Suomen positio, mutta myös itse asiassa nyt niin kuin EU-aikakaudella 2000-luvulla, niin kyllähän me ollaan hyvin vahvasti peilattu sitä niin kuin Saksan-Venäjä-suhdetta kaikessa, mitä me ollaan tehty. Ja erityisesti se on näkynyt tietysti tässä mun tutkimusalalla, eli energiakaupassa ja energiayhteistyössä. Eli Suomi on tavallaan mennyt Saksan perässä ja perustellut myös omia toimiaan, jotka on tämän pitkän idän politiikan, ostpolitiikan jatkoa, niin perustelussa, että katsokaa mitä Saksa tekee, me teemme perässä. Eli tässä mielessä tämä tavallaan geopoliittinen pitkä linja näkyy myös tässä. Ja myös tavallaan siinä sinisilmäisyydessä ja naiviudessa, miten me suhtauduttiin Venäjän väkivaltaan. Mennään sitten vähän syvemmin siihen Suomen ja Saksan, tai Saksan ja Suomen, miten sen sitten haluaa määritellä, Venäjän politiikkaan. Sä, Veli-Pekka, oot tutkinut työurasi aikana Venäjän energiamarkkinoita. Ja kerro nyt, oliko tämä Euroopan Venäjä-suhde jonkinlainen abstrakteihin toiveisiin perustuva kauppapolitiikka, vai oliko se ehkä enemmän niin kuin rationaalista talouspolitiikkaa? Kiteytettynä, että oltiinko me sinisilmäisiä vai opportunisteja? Mä uskon, että me oltiin molempia tässä mielessä, että siinä oli tämmöinen vahva, varsinkin tämä saksalaisen ostpolitiikin ajatus, että kaupan kautta halimme ensiksi Neuvostoliiton rauhalliseksi, ja kun se sattui vielä onnistumaan saksalaisten ajatuksissa ja suomalaisten ajatuksissa, tämä oli se ostpolitiikka, joka Neuvostoliiton kaatoi, niin totta kai sitä jatkettiin sitten niin kuin kylmän sodan jälkeen, ja tämä oli tietysti keskeinen semmoinen ajatus siinä. Toki niin kuin, jos ajatellaan sitten tätä Saksan ostpolitiikkia, niin siinä oli tämä ajatus siitä, että talouden näkymätön käsi tekee meidän puolesta asioita ja rauhoittaa myös nyky-Venäjää. Mutta jos me katsotaan sitä, että miten me ollaan faktisesti sitten toimittu suhteessa Venäjään, etenkin siihen väkivaltaan, niin ensin oli 90-luku ja Tšetšenian sodat, sitten tuli, ja tietysti 90-luvun alussa muutkin jäätyneet konfliktit, jotka tänäkin päivänä on olemassa, Transnistria esimerkiksi, ja sitten Georgian sota, sitten myöhemmin Ukrainan sota, niin mehän ollaan vastattu tavallaan samalla lääkkeellä koko ajan. Eli aina kun Venäjä on lisännyt väkivaltaa, niin me ollaan lisätty taloudellista yhteistyötä ja annettu tavallaan niitä porkkanoita Venäjälle, jotta se rauhoittuisi. Ja tämä on ollut se meidän, niin kuin, jos on tällainen mustia aukkoja, niin tämä on ollut se meidän mustia, kun me ollaan kuviteltu, että Venäjä ajattelee samalla taloudellisella rationaalisuudella kuin Eurooppa tai Länsi. Ja sen on pakko ajatella sillä tavalla, niin kuin sä sanoit, että se on järjetön. Mutta se ei ole järjetön Putinille, eikä mä väitän edes venäläisillekään järjetön, koska heidän ensisijainen se asia on suurvalta. Ja suurvallan ja imperiumin palauttaminen, ei se, että he nyt Euroopasta saa jonkun rahan. Tässä Johanna ja Anu, oltiinko me sinisilmäisiä sekä opportunisteja? No joo, että kyllä mun mielestä tietenkin, ja mä, siis että se on niin kuin se yritys, että niin kuin taloussuhteilla saataisiin syntymään. Että esimerkiksi Yhdysvallat on yrittänyt samaa Kiinan kanssa. Ja nyt ne on sit herännyt siellä, että ei tämä taidakaan toimia. Että Kiina on niin kuin toiminut, he on nostanut Kiinaa luomalla sinne valtavan alihankkijatalouden. Mutta tietysti niin kuin se, mikä ei varmaan niin kuin jäi meiltä tajuamatta, tai ainakin mä voin ajatella, että itseltäni jäi tajuamatta, oli niin kuin mikä nyt on niin kuin tietenkin ihan selkeää, että se Putinin valta niin perustui nimenomaan niihin sotiin, joita hän käy siellä. Ja hän tuli aina, niin kuin, hän kasasi sen, se on se vanha konsti, että sillä ulkoisella uhalla, ja voittamalla sen sodan, niin hän pystyy sitten säilyttämään se asemansa siellä huipulla. Ja mä mietin sitä 2000-luvun alkua, että muistan esimerkiksi silloin vielä 2013, kun Putin käveli, ne käveli G8-maat, 8 johtajaa, ne oli Pohjois-Irlannissa jossain golfkentällä ja kaikilla oli krakat pois kaulasta ja ne käveli siellä ja Putin oli siinä mukana. Ja mä ajattelin, että voiko maailma muuttua näin, että Putin varmaan myöskin itse ajatteli ehkä siinä alkuvaiheessa, että hän pystyy luomaan semmoisen
Venäjän uuden imperiumin, joka sitten otetaan vakavasti muualla ja kaikki menee hyvin. Mutta sitten mulla ainakin tuli se käännös siinä 2011, kun alkoi ne isot mielenosoitukset Pietarissa ja Moskovassa ja sitten sen jälkeen alko se kiristyä se ruuvi. Ja kuvittelen, että ehkä näin on myös Putinilla käynyt ja sitten hän lähti näitä sotia käymään, jotta saisi siellä sitä valta-asemansa vahvistettua. Ja nyt hän on tietenkin sitten täysin niin kuin umpikojassa, koska Venäjällä tsaari ei voi hävitä sotaa, että hänen on pakko voittaa se. Joo, mä oikeastaan sanon tässä vähän eri näkökulma vielä kuin mitä tuli jo. Eli tietyllä tavalla ajattelen myös näin, että meidän täytyisi katsoa Ukrainaa. Ja mun mielestä vähintään vuoden 2014 jälkeen on perusteltua kysyä, että mistä syystä Euroopan unionin projekti ei ole ulottunut vakavasti ottaen Ukrainaan siinä vaiheessa, mitä sillä olisi voinut tehdä. Eli tässä ei ole vaan kyse Venäjästä ja silleen tulee vähän semmoinen Tukholma-syndroomakin, jos tuijotetaan ja en tiedä onko niin käynytkin, että tavallaan politiikan huipuillakin eri maissa, niin se katse kohdistuu aina sinne Venäjään, mutta tietyllä tavalla hyvin uskottava EU-polun tarjoaminen Ukrainalle, niin se on niin kuin mielenkiintoinen kysymys, että mitä sillä saralla olisi voitu tehdä enemmän ja olisiko sieltä löytynyt joku semmoinen edes rajallinen jatkokehitelmä tälle sinällään siis aidosti myös menestyksekkäästi jossain vaiheessa toteutetulle niin kuin taloudelliseen, yhteistyövaraiseen turvallisuuteen perustuvalle projektille, koska pikkusen sokeita kaikki olemme myös, jos emme tunnista sitä, että niin kuin Euroopan vauraus kuluneina vuosikymmeninä ja Euroopan unionin menestystarina tietyllä tavalla perustui tämän saman pointin varaan, eli tietyllä tavalla kyllä siitä on hyödytty myöskin. Ja silloin voidaan kysyä, että se ei ole välttämättä ollut pelkästään sinisilmästä, vaan se on pikkusen semmoista sormien läpi katsomista enemmänkin. Se on juuri tätä, jos ajatellaan juurikin sitten tätä eurooppalaista linjaa, ja tässä tietysti jälleen Saksa nousee keskiöön, miksei Ranskakin, kun puhuit tästä, että Ukraina ei ole nähty omana toimijana, niin kyllähän me ollaan niin kuin Eurooppana Saksa-johtoisesti, Saksa-vetoisesti ollaan katsottu, siellä on tietysti Saksan oma historia selittävänä tekijänä Ukrainan yli. Ja tämä on se ongelma, mikä tässä juuri on, että Ukrainalle ilman muuta olisi pitänyt tarjota tämä polku integraation ihan eri tavalla. Me pelättiin sitä Venäjän reaktiota Eurooppana, niin kuin ollaan pelätty tähän päivään saakka sitä reaktiota. Ei eskaloida. Tämä on ollut se meidän lähtökohta. Sitten minua kiinnostaa tämä Suomen itsemyymä tarina siitä, että sellaista brändistä, että me ollaan suuria Venäjätietäjiä, me ollaan tällaisia Venäjäkuiskeja, me tunnetaan Putin, me tiedetään, mitä venäläiset haluaa. Se oli ihan bullshittia. Mentiinkö me siinä vähän ehkä myös tunteet eikä järki edellä tässä ajattelussa? No, jos mä saan Venäjä-tutkijana aloittaa, saan sitten muut kompata. Mutta sanotaanko näin, Suomessa on hyvää Venäjä-tutkimusta tehty pitkään, että meillä on monenlaisia myös erilaisia tavalla, että se ei ole vain yksi keskus, niin kuin meillä Aleksanteri-instituutti, vaan meillä on monenlaista Venäjä-tutkimusta. Ja myös Aleksanteri-instituutin sisällä on tehty hyvää tutkimusta, ajatellaan Venäjän yhteiskuntaa laajasti ottaen. Meillä oli Venäjä-tutkimuksen huippuyksikkö 2012-2018, se oli 10 ihmisiä tutkimassa. Mä sanoisin kuitenkin, että se, tavallaan se sokea piste ja musta aukko siinä huippuyksikössäkin oli se, että meillä oli tietyt teemat, jotka haluttiin syystä tai toisesta jättää pois. Ja siinä on kaksi tärkeää teemaa tämän päivän tilanteessa. Se, että me ei oltu kiinnostuneita siitä, että mikä on venäläisen mieli suhteessa suurvaltaan ja kolonialismiin etenkin. Nyt meillä on kaikki konferenssit Venäjän tutkimuksessa maailmalla on kolonialisaatio, dekolonialisaatio ja Venäjä. Mutta ennen helmikuuta 22 tämä teema puuttu tutkimusagendalta. Toinen on energiaturvallisuus. Meillä oli Venäjän huippu tässä yksikössä, oli energiatutkimuksen klusteri, jossa minä olin osana mukana siinä, mutta nämä, jotka olivat siinä päättämässä, sanoivat, että ei, energiaturvallisuuteen ei pidä keskittyä, se on turvallistamista. Ja tämä oli toinen teema, mikä pudotettiin tavallaan tältä suurelta agendalta pois. Tämä vaan kuvastaa sitä, että meillä on tavallaan Venäjä-tutkimuksessa on hyvin vahvasti menty tämmöisen, tavallaan se on peilannut tätä meidän idän politiikan suurta linjaa, että on tiettyjä aiheita, joita ei sovi tavallaan sorkkia. Ja tämä on niin kuin tavallaan se musta aukko. Nythän tietysti tilanne on toivottavasti muuttumassa, että myös katsotaan, että mitä eri tutkijat on sanonut Venäjästä vaikka energiariippuvuuksista ja näin poispäin, ja katsotaan eteenpäin sitten niin kuin niiden pohjalta. Anu ja Johanna, oltiinko me Venäjän tietäjiä?
No, mun täytyy tässä luottaa Veli-Pekan analyysiin, mä en tunne sitä, mutta siis täytyy sanoa, että niin kuin sivusta katsoen, niin ei sieltä ole tullut hirveästi semmoista tutkimusta, joka olisi ehkä niin kuin lisännyt sitä tietoa. Että meillähän se toimii aika paljon sitten politiikan puolella juuri sen presidentin kautta, että Halonenhan pyrki selkeästi olemaan tämmöinen Venäjä-kuiskaa ja sitten myöskin Niinistö se on oikeastaan, musta tuntuu ollut niin kuin se tapa sitten olla sinne yhteydessä, plus sitten tietenkin nämä talousyhteydet, että niin kuin Fortum on kytkeytynyt sitten tähän kuvioon, mutta niistä ei ole kauheasti puhuttu julkisuudessa muuta kuin sitten, kun ne tulee syliin. Aivan. Siinäkin tulee ehkä niin kuin se, että se on aika ohutta se suhde sinne Venäjään Suomessa. Jos mä nopsaan saan jatkaa, että tavallaan tämähän on niin kuin kolmio, joka on niin kuin ylläpitänyt tätä meidän ostpolitiikin, idän politiikan linjaa. Eli se on juurikin niin kuin keskeiset poliitikot, tämä eliitti ulkopolitiikassa ja suuret puolueet. Sitten meillä on ollut energiateollisuus ja teollisuus ylipäätään. Ja tämä oli se taloudellinen intressi, tämä niin kuin, että tavallaan se ahneus, mistä puhuttiin. Ja sitten meillä on tämä tiedontuotanto, Venäjä tutkimus ja ylipäätään niin kuin Eurooppa-Venäjä suhteet. Ja nämä kaikki tavallaan liittyvät toisiinsa hyvin vahvasti ennen helmikuuta 2022, jolloin tämä tavallaan se mainstream on tuotettu tämän kolmion kautta. Oliko sinulla Johanna? No mä en ole itse Venäjä-tutkija, mutta voin siltikin sanoa, että mun mielestä aika harva näistä teemoista, mitkä nyt on tullut esiin, olisi täysin yllättäviä. Että kyllä mä olen ne useammankin tutkijan jutuista lukenut tai haastatteluista lukenut jo niin kuin varmaan viimeistään 2014 alkaen, ja onhan tässä ollut kaikkia keskustelua juuri näistä teemoista, mistä puhuit, että sikäli se ei ole yllättävää. Sitten mitä siinä voidaan kysyä on ehkä tämmöisen suomalaisen poliittisen kulttuurin rakenteellinen ongelma, joka voi olla se, että se poliittinen taso on niin hypersensitiivinen, että sitä täällä on jollakin tavalla hirveän vaikea avata kanavaa sille tieteelliselle keskustelulle, moninäkökulmaiselle keskustelulle ilman, että se koetaan uhkaavaksi sen hypersensitiivisen niin kuin poliittisen tason puitteissa, että ehkä siitä löytyy sellaisia, sanotaanko aika aikoja läpileikkaavia teemoja, että tämä saattaa olla meille tyypillistä jopa tänäkin päivänä, mutta vähän eri asetelmissa. Se on juuri näin. Suomihan on niin kuin upea demokratia, ja meillä on sananvapaus, mitä harvassa maassa on, ja siinä mielessä niin kuin kyllähän me nämä kriittiset äänet on tullut esille. Mutta jos ajatellaan vaikka tutkimusrahoitusta ja näin poispäin, niin kyllähän se on mennyt tavallaan sitten tämän pitkän linjan tukemiseen kuitenkin sitten aika suuressa kuvassa. Johanna, sä oot tutkinut suomettumista, ja haluankin osoittaa seuraan suoraan sulle, että onko meillä nykypolitiikassa vielä tällaisia suomettuneita poliitikoita, joista Jari Tervon lukuiset dokumentit kertovat meille. Ainakin entisen Twitterin nykyisen X:n mukaan meillä on Arkadianmäki täynnä suomettuneita poliitikoita, mutta onko heitä vielä? Jaa, vaikea kysymys. Mä en oikein edes, poliitikot tietänevät se itse sydämessä, että onko näin vai ei? Mä ehkä ajattelisin näin, että se suomettuminen, mitä itse olen tutkinut, on aika historiallinen kylmän sodan ilmiö. Ja sanoisin tällä lailla, että mä olen jossain yhteydessä kirjoittanut siitä, että se suomettuneisuuden ajan tilinteko 90-luvun alussa pysähtyi EU-Suomen muisten poliittiseen linnarauhaan, joka solmittiin ja jolla pyyhkästiin tavallaan se keskustelu pois agendalta ja keskityttiin niin kuin uuden EU-Suomen niin kuin yhtenäisen tavallaan rintaman ja projektin rakentamiseen. Ja tietyllä tavalla se keskustelu, joka 90-luvulla jäi käymättä, niin sitä ei oikeastaan ole koskaan käyty. Ja sitten se on muuttunut tässä ehkä hiukan tämmöiseksi, enemmänkin sitä voisi kutsua niin kuin jälkisuomettumista koskevaksi keskusteluksi, että onko siihen liittyviä vielä painolasteja sitten olemassa. Nimenomaan, nythän käydään paljon sitä keskustelua siitä, että mitä kukakin on missä vaiheessa sanonut tai ajatellut tai tehnyt. Näettekö te tällaisessa jälkikäteen jalkapuiden virittämisessä hirveästi mitään mieltä vai kuuluuko se länsimaiseen demokratiaan käydä nämä asiat avoimesti läpi? No, kyllä ilman muuta kuuluu demokratiaan se, että käydään läpi. Jos mä ajattelen niin kuin 70-lukua, joka oli varmaan se suomettumisen semmoinen suuri vuosikymmen, ja just mietin nyt eduskuntaa, niin siellä ei taida enää olla,
olla niitä poliitikkoja yhtään, jotka oli silloin aktiivisesti siinä suomettumisessa ikään kuin mukana. Ilkka Kanervakin on nyt poistunut keskuudestamme. Hän oli silloin remonttimiehissä kokoomusta reivaamassa niin kuin neuvostoystävällisemmälle suunnalle. Mutta ehkä mun niin kuin katse menneisyyteen on sillä tavalla kuitenkin vähän semmoinen tutkijan katse, että mä en ole niinkään kiinnostunut olemaan semmoinen tuomari, että mä jakelisin täältä tällä kaikella viisaudella, mikä mulla nyt on, niin sitten niin kuin läiskisin tuomioita, vaan enemmänkin mua tietenkin kiinnostaa ymmärtää, että miksi ihmiset on toiminut niin kuin he on toiminut. Et yleensä sille on joku selitys ja se on yleensä niin kuin kiinnostavampaa, kun sitten ruveta kauheasti totuuskomissioa pyörittämään, mikä mun mielestä ehkä hiukan tuli tuossa jotenkin vuosi pari sitten, niin tuli semmoinen olo, että ruvettiin niin kuin suoraan lätkimään, että väärin toimittu, mikä on ihan mahdollista ja sitäkin voi tehdä, mutta historiankirjoitushan nämä asiat tulee käymään kyllä vielä läpi ja arkistot onko ne 50 vuotta suljettuina, että se koko 70-luku ja suomettumisen aika tullaan vielä kirjoittamaan uudelleen ja tutkimaan, ja toivottavasti tullaan tutkimaan. Mä luulen, että tutkimus on alkanut jo. Joo, mä ilman muuta mun seuraava kirja käsittelee viimeistä 30 vuotta energiayhteistyötä, että siinä mielessä tutkimus on alkanut jo, tämä on totta. Joo, kyllä mä näkisin kuitenkin, että kyllä tämä on totta, että niin kuin tutkimus tekee sen pitkällä aikavälillä historiatutkimus sitten niin kuin arkistoihin nojaten ja niin kuin tarkasti. Mutta kyllä meillä on niin kuin tietysti asioita tässä ja nyt, joita meidän pitäisi niin kuin tästä lähimenneisyydestä myös oppia. Ja mä näen nyt siis, mä sieluni silmin näin silloin, että kun tämä hyökkäyssota alkoi, sen verran tietysti tunnen tätä ostpolitiikin ja idänpolitiikan perintöä, että mä arvasin, että okei, kestää puoli vuotta vuosi, niin ne kaivautuu sieltä bunkkereistaan takaisin esille ajamaan sitä pitkän linjan. Ja mä näen merkkejä siitä, että sieltä nousee. Tämä on tietysti mielenkiintoinen tavallaan niin kuin ilmiö siinä, jos me ajatellaan nyt vaikka tätä energiamaailmaa, joka on mun niin kuin tutkimuskysymys, niin nämä ihmiset, jotka sanovat silloin, että ei saa turvallistaa, ei saa nostaa tikun nokkaan niin kuin Venäjän liittyviä energiaturvallisuusriskejä vaikkapa. Nyt nämä samat ihmiset on tekemässä tutkimusta siitä, että miten me pärjätään tässä energiatransitiossa, saa tutkimusta ja sanoa, että Kiinan suhteen ei saa nyt turvallistaa. Eli tässä mielessä kyllä meidän täytyy nopeammin pyetä oppimaan tästä lähihistoriasta, eikä vaan 50 vuoden kuluttua sitten, mitä historian tutkimus sanoo. Minua kiinnostaa myös, että mitä tämä tällainen perkaaminen niin kuin konkreettisesti tarkoittaa niin kuin tämmöiselle tavalliselle kansalaiselle, että missä, onko se tehdä joku tutkimus, teenkö mä jonkun lehtijutun, avaudutaanko tästä jossain tuttu juttu showssa, mitä tämä niin kuin tarkoittaa käytännössä, että perataan tämä lähimenneisyys nyt kunnolla? No eikö se voi olla kaikkea näitä, että tuttu juttukin, jos se vielä pyörii, niin käy. Että sehän olisi sitä parempi, mitä niin kuin monipuolisemmin sitä tehtäisiin. Mm. No se, tämä on tämmöinen, sanotaanko poliittisen historian hyvin klassinen jaottelu siitä, että miten historiakuva muodostuu, niin siinä on tietyllä tavalla ensin on tämmöiset kertomukset siitä, mitä on koettu. Tietyllä tavalla, jos me nyt ajatellaan vaikka, miten jälkisuomettumista lähti selvittämään, niin on kertomukset siitä, mitä on koettu. Niitä on tullut nyt eri tavalla ilmi kuin vielä jokunen aika sitten. Sen jälkeen tulee tämä niin kuin omien totuuksien ja jälkiviisauksien aika ja tuomioiden vaatimisen aika. Eli pitää sanoa, että joku oli väärässä ja minä olin oikeassa ja meitä ei kuunneltu ja kaikkea muuta. Ja tämähän on kaikki sellaista, niin kuin sanoiko journalismin ja tietyllä tavalla myöskin tämmöisen julkisen nykypäivään keskittyvän poliittisen keskustelun niin kuin tematiikkaa. Ja vasta sitten, kun tästä päästään eteenpäin, niin alkaa tulla joku tämmöinen niin kuin vakiintunut narratiivi, kertomus sille, että mitä tässä oikein tapahtui. Nyt me jo vähän puhuttiin siitä, että tässä oli tämä talouteen ja yhteistyöhön perustuva turvallisuusnarratiivi, ja siitä oli paljon hyötyjäkin, että tätä ostpolitiikkaa jatkettiin vähän pitkälle. Se voi muuttua hyväksytyksi totuudeksi, sitten tavallaan selitetään näin. Ja vasta sen jälkeen tulee sitten tämä historian tutkijoiden vuoro, ja mä luulen, että politiikan tutkijat ja journalistit on siellä paljon aikaisemmissa vaiheissa mukana. Ja historian tutkijat tulee oikeastaan mukaan sitten, kun ruvetaan keräämään tämmöisiä niin kuin jo asiakirjoja, saadaan aineistoja, ruvetaan niin kuin katsomaan monista eri näkökulmista,
sitten vähän syvempää ymmärrystä ja hahmottaa kontekstia, jonka sisällä on erilaisia näkökulmia aina ja niiden välistä tavallaan kiistelyä siitä hegemoniasta, että niin se jotenkin etenee. Mä oon ihan samaa mieltä. Mä näkisin kuitenkin, että ehkä tämä tuttu juttu olisi hyvä, koska siis siinä mielessä, että se mikä meillä tässä niin kuin ulkopoliittisessa keskustelussa on puuttunut, että se olisi tavallaan kansanvaltaistettu siinä mielessä, että tavallisilla ihmisilläkin saisi olla näkökulma siitä. Ja sehän on käytännössä Suomessa enemmän tai vähemmän puuttunut. Mm. Milloin tämä keskustelu on sitten käyty? Sä sanoit, että politiikan tutkijat, eikö historian tutkijat tulee aika loppuvaiheessa mukaan, mutta onko se sitten, että kuka on se viimeinen lukko, joka sanoo, että no niin, nyt mä enää jaksa tätä Paavo Lipposta tutkia, nyt tämä on käsitelty. Paljolle historian tutkija tulee yleensä mukaan sitten, kun se tavallaan akuutti poliittinen kiinnostus laantuu. Ja se, en tiedä milloin se tapahtuu, mutta sitä ennen voi keskustella vaikka kuinka. Ja toki historian tutkijatkin kansalaisina voi keskustella ja asiantuntijoina voi keskustella vaikka kuinka. Mutta ehkä voi sen sanoa, että kun on isoista vaikeista kysymyksistä niin kuin kysymys, niin usein ihmiset vaikenee aika pitkään. Ja Suomessa erityisesti niin toinen maailmansota ja sen jälkeen niin on vaiettu pitkään. Että sehän on ihan, kaikilla on, tai monilla on suvuissaan, niin mullakin isovanhempia, jotka oli rintamalla, mutta ei koskaan puhunut siitä sanaakaan. Ja sanoi, että tästä ei puhuta. Että me ollaan niin kuin suomalaiset vaiettu siitä meidän perinnöstä, ja sikäli mä sitä tuttu juttua kyllä komppaisin myös, että me voitaisiin pikkuhiljaa ruveta puhumaan myös siitä historiasta. Ja mä itse asiassa kaipaisin myös meille kunnon museoa. Meillä ei ole niin kuin, mun mielestä olisi tosi hienoa, jos meillä olisi museo, jossa olisi vaikka Suomen 1900-luvun historia. Että tuolla Tampereella niillä oli Vapriikissa 2008 kansalaissodan ensimmäinen historianäyttely, jossa oli ensimmäisen kerran punaiset ja valkoiset samassa näyttelyssä ja kuvattiin se ja se oli valtavan suosittu ja siellähän vaelsi ihmiset. Siellä oli kaduilla kulkueita, jotka liittyivät siihen tapahtumaan ja se koettiin semmoisena niin kuin sovinnonteko tapahtumana, niin mun mielestä olisi tosi tärkeää, että me jotenkin niin kuin käytäisiin läpi sitä meidän historiaa ja ymmärrettäisiin, että mitä on tapahtunut, koska sitten kun se on tuolla pinnan alla, niin kaikki niin kuin asenteet jäykistyy ja luullaan, että siellä on jotakin ihan hurjaa, mistä ei voi puhua. Johanna. Joo, ja se muuttuu just vähän hypersensitiivisesti. Tämä oli mielenkiintoinen, kun otit esiin tämän sisällissodan, koska siinä me nähdään, no siitä on aika kauan, voi sanoa, että toivottavasti ei kaikessa muussa mene niin kauan, mutta siltikin se on tällä hetkellä sellainen, että ihmiset pystyy ottamaan kantaa, pystyy niin kuin kokemaan, pystyy punnitsemaan näitä eri puolia ilman, että koetaan, että täytyy ottaa vain toinen puoli. Ja jos joku toinen ottaa toisen puolen, niin se on heti uhka sen oman niin kuin näkökulman tavallaan oikeutukselle, ja tämmöiset on paljon semmoiselle politisoituneemmalle tilanteelle tyypillisiä. Ja sitten on nämä lait, mistä sä puhuit, jotka on tietysti tyypillisesti tämmöisten diktatoristen tavallaan järjestelmien jälkeisen ajan, kun on tapahtunut oikeasti rankkoja väärinkäytöksiä. Suomettumisen osalta täytyy sanoa, että siinäkin oli tämä taloudellisen hyödyn aika, että ei Suomi ihan pelkästään kärsinyt kylmän sodan aikana, vaan myös hyötyi monessa suhteessa. Mä katsoisin kysymystä, siis tavallaan mä näen tämän lähihistorian perkaamisen juurikin niin kuin Venäjä-Eurooppa-suhteen kautta. Ja itse asiassa, kun sä sanoit tässä, että meillä ei kukaan tavallaan, ketään ei murhattu idän politiikan takia. Mutta jos me ajatellaan sitä kautta, että mitä me ollaan mahdollistettu sen taloudellisen ahneuden kautta Venäjälle, vaurastua, rakentaa se armeija, lisätä väkivaltaa huolimatta siitä, että me ei puututa siihen väkivaltaan, vaan lisätään aina kaupallista yhteistyötä jokaisen väkivallan teon jälkeen tavallaan. Niin kyllähän me ollaan tietyllä tavalla osa syyllisiä siihen Venäjän väkivaltaan, koska me ollaan mahdollistettu ei ainoastaan rahalla, vaan itse asiassa saksalaiset, ranskalaiset myi ne ohjusten rakennus tavallaan linjastot Venäjälle aina vuoteen 2014 saakka. Ja tavallaan koko tämän läpikäyminen on se, että miten me suhtaudutaan Venäjän väkivaltaan, musta äärimmäisen tärkeä kysymys. Oliko Johanna vielä? Mä sanon lyhyesti, viittaan nyt Saksan tavallaan tilintekoihin toisen maailmansodan jälkeen ja näiden tavallaan natsihallinnon jälkeen. Tässä oli niin kuin olennaista on tämä syyllisyys.
tietyllä tavalla se syyllisyys on avain siihen, että lähdetään selvittämään, halutaan selvittää, uskalletaan selvitä. Sen sijaan Suomessa musta tuntuu, että on välillä ollut tämmöistä häpeää siitä suomettumisesta, ja se on taas huomattavasti vähemmän aktiivinen. Se on oikeastaan passiivinen, lamauttava, tämmöinen kollektiivinen tunne, että se syyllisyys on sikäli ehkä se avain näihin tilintekoihin. Ja tätähän ei ole siis Euroopassa haluttu tunnustaa se, että me ollaan mahdollistettu se Venäjän väkivalta. Tämä on osa sitä. Ei se tietenkään meidän syy yksin ole. Putinin Venäjä sen on toteuttanut, mutta tavallaan se meidän sinisilmäisyys ja ahneus on ollut osa sitä. Ja tässä mielessä mä oon itse asiassa puhunut siitä, että Venäjähän on rakentanut, Putinin Venäjä on rakentanut tämmöistä öljykulttuuria itselleen, jolla on mahdollistettu se vallan keskittäminen ja kansan aisoissa pitäminen aina kunnes ollaan tultu tavallaan, että ollaan diktatuuri. Mutta me ollaan ihan yhtä lailla, me ollaan se kolikon toinen puoli, me ollaan sen öljykulttuurin toinen puoli. Saksan koko teollisuusstrategia on perustunut venäläiseen halpaan kaasuun ja silloin on katsottu sormien välistä sitä väkivaltaa. Ensi vuonna Suomi astuu uuteen aikaan, kun me valitaan ensimmäinen NATO-presidentti. Niin Anu, miten sä näet, miten paljon ehdokkaiden historia näkyy näissä presidentinvaaleissa? Siis ehdokkaiden historia sillä tavalla, että mitä he on aikaisemmin tehnyt, niin varmaan vaikuttaa siihen heidän, niin kuin, että katsotaanko esimerkiksi, että heillä on kokemusta ja kykyä toimia. Ja ehkä myöskin sitten tietenkin ajatellaan niin, että me eletään aika niin kuin epävarmaa aikaa nyt tämän sodan kanssa, että ehkä vaikuttaa sitten siihen, että punnitaan sitä ehdokasta, että kuinka hän pystyisi niin kuin jossakin vaikeassa tilanteessa, kun nyt on jopa sotaa väläytetty ja, niin viimeisen 2 vuoden aikana niin toimimaan. Mutta en mä oikein muuten, että se jotenkin se Venäjä ei politisoidu mun mielestä sillä tavalla, että se jakaisi ehdokkaita eri tavalla. Että mun mielestä Suomen presidentillä on aika semmoinen pieni rako, missä hän toimii silloin, kun hän toimii Venäjän kanssa. Ja niin kuin on nähty, että esimerkiksi Putin niin kuin Halosen ja Niinistön linja kuitenkin oli aika samantyylinen. Että hän tietenkin yrittää jotenkin siinä selvitä. Mutta ei Suomen presidentti niin kuin pysty siinä ihan mielettömiä tekemään. Miten te näette, että näkyykö historia ehdokkaissa? No tietysti tavallaan, kun meidän se teema tänään on tämä idän politiikan mustan aukot tai ulkopolitiikan mustat aukot, niin tietysti siinä mielessä varmaan kansaa kiinnostaa se, että miten nämä ehdokkaat on sitten suhtautunut Venäjään ja niin kuin keskustellut näitä asioita aikaisemmin. Mutta mä näkisin sen, tietysti tämä on niin kuin henkilövaali, se on tietysti, että yksilöt nousee esiin, mutta tietysti jos katsoo niin kuin jälleen kerran katsoo näiden puolueiden kantoja, niin kyllähän se tietysti on ollut se, että niin kuin suuret puolueet on kannattanut tätä tavallaan tämmöistä niin kuin Venäjän myötä karvaan silittävää politiikkaa hyvin vahvasti. Että jos meillä on, katsotaan, että vihreät ja RKP on ehkä ainoat, jotka on ollut, josta on tullut niin kuin jo pidemmän aikaa kriittistä näkökulmaa esimerkiksi Venäjän demokratian suunnasta. Omana esimerkkinä voin sanoa sen, että niin kuin aina kun olen ollut mediassa, ei nyt aina, mutta usein olen saanut viestiä yhdeltä RKP:n MEPiltä, joka sanoi, että hyvä. Harvalta multa on saanut. Tämä on aika hyvä esimerkki. Että meillä on, niin kuin sanoin, jokaisessa puolueessa on ollut tietysti näitä tavallaan kriittisiä ääniä, mutta että se suuri linja on ollut tässä mielessä nämä niin kuin mikään. Kukaan näistä presidenttiehdokkaista ei varmaan pysty niin kuin nostamaan sitä omaksi vaaliteemakseen, että minä olin oikeassa. Stubbhan itse asiassa taisi sanoa ehdokas puheessaan, että minä olin väärässä. Hän valitsi toisenlaisen strategian. Tai oikein, että hän katuu jotain näitä aikaisempia Venäjän poliittisia lausuntoja. Perinteisestihan Suomen presidentillä on ollut aina hyvät suhteet, tai niin kuin, että on ollut Venäjän presidentin puhelinnumero, mihin voi sitten soittaa. Mutta onko nämä nyt ensimmäiset presidentinvaalit, missä sillä ei niin mitään merkitystä, että mitkä on presidentin Venäjä-suhteet? No, mun mielestä aina pitää naapurimaiden johdon numerot olla Suomen päähenkilöillä, se on selvä. Mutta tietysti se, että onko se informoimista vai sitä, että kysytään mielipidettä, niin se on sitten toinen asia. Mielestäni enemmänkin vain informoidaan ja se on se Venäjän suuntaan mun mielestä oikea tie tällä hetkellä. Se on varmaan, että onko seuraavat 4 vuotta, 6 vuotta ainakin sitten välit niin poikki, että presidentti ei välttämättä toisilleen soittele edes hirveästi. Mut joo,
Nämä on myöskin harvinaisen tylsät presidentinvaalit mun mielestä, koska kaikki on niin yksimielisiä suomalaisesta ulkopolitiikasta. Oletteko te sitä mieltä, että tässä on niin pieni vaara sille, että tästä syntyy vähän tämmöinen hymistelevä kampanja? Mitkä ne sellaiset niin eroavaisuudet voisi olla tässä näissä vaaleissa, mitä niin Suomen ulkopolitiikassa on? Mä oon vähän sen koulukunnan kannattaja, että mä en ole ihan varma, tarvitaanko me presidenttiä. Aha, no niin. Kun me ollaan aika tämmöinen pieni kansakunta ja tavallaan se presidenttihan meille tuli silloin valtiosääntöön sen takia, kun haluttiin semmoinen kansaa rauhoitteleva elementti, kun tämä on niin tulista porukkaa, niin tarvittiin sitten tämmöinen. Mä oon vähän niin kuin, nyt sitten tietenkin niin kuin presidentin valtaoikeuksia on vähennetty ja hänellä on itse asiassa niin kuin aika vähän enää valtaa, että hänellä ei ole niin paljon niitä asioita, mistä voisi enää kysellä, mutta ihmiset menee vähän sillä vanhalla kekkosmuistilla, että ikään kuin me valittaisiin nyt semmoista Suomen hallitsijaa ja niinhän se ei ole. Ja joskus musta jopa tuntuu, että tämä on pikkusen niin kuin huijausta tämä koko presidentin vaali, että kansa niin kuin pannaan tähän keskusteluihin ja myllytykseen. Ja sitten me valitaan henkilö, jolla on aika niin kuin marginaalinen se. Mutta mä tiedostan, että mä oon pienessä vähemmistössä ja olen valmis hyväksymään tämän presidentti-instituution sinänsä. Mutta nämä on juuri niitä syitä, miksi se alkaa olla aika tylsä, koska on niin vähän asioita. Sisäpolitiikassa ei juuri mitään, mihinkä presidentti voi vaikuttaa ja sitten sitä keskusteltavaa alkaa olla aika vähän ja usein ne asiat on myös sitten semmoisia, että niissä on aika laaja kansallinen yhtenäisyys myös mukana, että ei ole kauhean erilaisia näkemyksiä. Sanomaan. Niin, mä ajattelen oikeastaan, että tämä on ihan terveellinen muistutus kaikille, koska välillä tuntuu kuitenkin, että tämä kriisien aika, mikä tässä on päällä ja mennyt, niin on pikemminkin ollut taipuvainen korostamaan tämän presidentin roolia riippumatta siitä, mitkä on de facto että tosiasialliset valtaoikeudet ja siinä mielessä varmasti on mielipidevaltaa paljon ja varmasti presidentti henkilönä tai instituutiona tai niiden yhdistelmänä on yksi Suomen rakastutuimpia instituutioita päätellen näistä mielipidemittauksesta, että silleen sillä on väliä ja historiasta on tärkeä puhua, mutta kyllä mä silti sanoisin, että ei pidä kuitenkaan mennä siihenkään, että pelkästään sillä, miten ehdokkaat on historiassa, mitä he on sanonut tai tehnyt, olisi väliä, koska kyllähän kaikista eniten on väliä sillä, että meillä on valtavan isoja kysymyksiä edessä siinä, että minkälainen tulee olemaan Naton jäsenmaa Suomi. Mä olen samaa mieltä, että ja etenkin juuri tämä, että vaikka nämä on tylsät vaalit, niin kuitenkin tähän korostaa tietysti sitä, että presidentin valtaoikeuksiin kuuluu ulko- ja turvallisuuspolitiikka, jos jotkut on tapetilla, niin ne on tapetilla. Mä olin viime viikolla, vaikka se pari viikkoa, minusta enää lähimuisti on kadonnut, mutta siis NBFS, Nordic Business Forumissa, missä oli presidenttipaneeli, ja siellä Mika Aaltola ilmoitti, että Suomella täytyy olla suunnitelma, että se on hänen niin kuin viestinsä kansalle. Sitten mä rupesin miettimään siinä yleisössä, että eikö meillä sitten ole ollut mitään suunnitelmaa? Että onko niin kuin Mika Aaltola se, joka tuo meille suunnitelman? Ja vähän palatakseni tuohon ensimmäiseen kysymykseen, että onko tämä niin kuin Suomen ulkopolitiikka sitten vaan sellaista ajelehtimistä, mihin nyt sitten Mika Aaltola tuo jonkun suunnitelman, vai onko meillä ollut koko ajan joku sellainen suurempi suunnitelma? No, jos mä saan aloittaa. Tämä on itse asiassa tosi hyvä teema, ja tämä ei tietystikään ainoastaan Suomen kysymys, vaan se on koko Euroopan kysymys. Että itse asiassa me tarvittaisiin kyllä Euroopan tasoinen suunnitelma. Että jos mä ajatellaan tätä pitkää 60 vuotta ostpolitiikkaa, idänpolitiikkaa, niin kyllähän siinä oli juuri tämä niin kuin kirjoittamaton. Eli se on idänpolitiikka, ei Venäjäpolitiikka, se on ostpolitiikka, ei russlandspolitiikka. Ja tämä on niin itse asiassa se, että me ei olla nimetty Venäjää, me ei olla nimetty tässä tilanteessa Voldemorttia tavallaan. Niin on niin kuin oire. Ja siinä mielessä mä olen samaa mieltä, että me tarvittaisiin Venäjä-strategia Suomelle, me tarvittaisiin Venäjä-strategia Euroopalle, jossa me pohditaan oikeasti, että mitä me halutaan, mitkä on ne konkreettiset tavallaan etapit myös, miten me voidaan vaikka 50 vuoden aikajänteellä integroitua Venäjän kanssa. Mehän ei olla tätä ajateltu ollenkaan. Se on ollut tämmöistä hyhmästä niin kuin taloudellinen yhteistyö ja ympäristöyhteistyö ja diplomatia ja näin poispäin. Että meidän täytyisi enemmän lähteä siitä, mitkä meidän eurooppalaiset suomalaiset arvot on, siitä käsin rakentaa se, että minkälainen Venäjä me haluttaisiin. Tätähän me ei uskallettu sanoa aikaisemmin. Että tämä pitäisi olla mun mielestä se pohja. Se on tietysti Eurooppa sitten, minkälainen Suomi tulee olemaan, mikä meidän poliittinen
kenttä, miltä se näyttää, meneekö se äärioikeiston suuntaan vai minne se menee. Se tietysti sanelee sen, että minkälainen se strategia ikinä voi olla. Mut mun mielestä tämä olisi äärimmäisen tärkeä. Oliko Johannalla ja Anulla? Mä ehkä ajattelisin näin, että Suomen näiden kuluneiden vuosikymmenten suuri projekti oli EU, Euroopan unioni ja Suomen eurooppalaistaminen aluksi ja sen jälkeen sen seuraavat vaiheet. Ja se projekti on ollut aika isoissakin ongelmissa varmaan 2008 alkaen, mutta viimeistään tässä 2010-luvun kuluessa. Ja sen tilalle uuden tarinan, uuden suunnitelman löytäminen on ollut pikkusen semmoista suunnanhakua, ja tämmöisiä vaiheitahan tulee ihan luontevasti, eli suunnitelmat täytyy päivittää aina tietyissä pisteissä, mutta se on ollut varmasti se iso tarina, ja nyt täytyy miettiä sitten, että onko tämä NATO-jäsenyys, sieltä löytyy Suomi pienenä maana, on aina pelannut tietyissä viiteryhmäporukoissa, että millä tavalla Suomi tulee sitten siinä koko konseptissa asettamaan tämän Euroopan transatlanttisen pohjoismaisen tämmöisen, niin kuin tämän, niin kuin Suomessa nykyään sanotaan, tämän etulinjan maiden vyöhykkeen, miten ne asettuu tähän meidän kokonaisuuteen, niin siitähän olisi todella mielenkiintoista kuulla presidentinvaaleissakin näkemyksiä. Yksi kysymys, mikä mulla heräsi, kun mä kävelin tänne päin, ja sitten mä ajattelin, että no mä saan nyt kolme huippuhyvää tutkijaa tähän samalle lavalle, että pakkohan mun jotain ajankohtaistakin kysyä, mä oon kuitenkin toimittaja ammatiltani. Ja mua kiinnostaa, kun lauantaina Lähi-idässä syttyi aikamoinen konflikti, ja tosi monessa kirjoituksessa on sanottu, että Suomi on valinnut puolensa, eli Israelin. Mua kiinnostaa teidän näkemys, että miten se tapahtui se valitseminen ja miten me ollaan päädytty siihen. Tämä on tietenkin aika monimutkainen aihe, ehkä oman paneelikeskustelunsa väärtti, mutta kysytään tämmöinen ajankohtainen kysymys, että miksi Suomi on osa Israelin tai Israelin puolella tässä konfliktissa? No jos mä aloitan, niin mun mielestä virallinen Suomi voi olla tietysti jotakin, mutta jos katsotaan Suomen poliittista kenttää, niin eihän se mitenkään yksi äänen tämän niin kuin tilanteen osalta ole. No nyt tietysti se väkivalta, mitä Hamas toteutti, on tietysti, kaikkihan sen tietysti ilman muuta sanoo, että se on huono asia, mutta jos ajatellaan sitä pitkää sotaa ja konfliktia siellä alueella, niin kyllähän Suomessa on monenlaisia näkökulmia. Ja niin kuin itsekin ajattelen, että Israelin väkivalta palestinalaisia kohtaan on osin selittäjä myös sille väkivallalle, mitä Hamas nyt tekee, mutta se ei tietysti enkä oikeuta sitä. Mutta minua tietysti Venäjä-tutkijana kiinnostaa se, että mikä on Venäjän sormenjälki tässä kriisissä, ja nyt tietysti tässä tilanteessa on vaikea vielä sanoa. Jos Anna ja Johanna, onko lisättävää? No mä ehkä vähän liittyen myös tuohon suunnitelmaan, että maailma valitettavasti on tämmöinen, että on niin kuin vaikea tehdä semmoisia suuria suunnitelmia, että mitenkä, jotka vielä, niin kuin, ja mun mielestä nimenomaan tämä Lähi-itä nyt sitten osoittaa sen, että jos me ajatellaan sitä, että mä oon ymmärtänyt, että nämä kommentit on koskenut todellakin just tätä, että siellä on niin kuin väkivaltatilanne päällä ja halutaan, niin kuin, että se loppuu se tilanne, koska nythän se on eskaloitumassa siellä taas. Mutta että se on niin kuin tietysti toi, koko tämä Israel-Palestiina-konflikti on niin kuin niin surullinen konflikti, ja mun mielestä Timo Stewart sanoi eilen hyvin, että se ei sotilasvoimin ratkee. Ja näin mäkin uskoisin, että se ei niin kuin kerta kaikkiaan sotimalla ratkea, mutta että mitenkä sen saa siellä perille ihmisille, se onkin sitten se toinen juttu. Meillä on itse asiassa tällä hetkellä meneillään sellainen tutkimushanke, jota rahoittaa strategisen tutkimuksen neuvosto, ja tutkitaan siinä valmiuslainsäädännön historiaa, ja siinä yhteydessä on katsonut tätä ensimmäisen öljykriisin aikaa, joka palautuu nimenomaan yllätyssotaan Lähi-idässä aikanaan, ja siihen liittyen mulle tuli tämä sama mieleen kuin minkä mainitsit tuossa, että mä luin tänään lehdestä tai jostakin luin kännykästäni eri otsikoita tästä puolen ottamisesta ja ajattelin mielessäni, että on todella erilainen tilanne kuin 73 öljykriisissä, niin kuin monella tavalla, jossa Suomi nimenomaisesti ei ottanut kantaa tai jos otti, niin sitten oli hyvin epämääräistä meininkiä. Tämä on nyt onko tämä meidän uusi globaali NATO-Suomi, että tämä puolen ottaminen tapahtuu näin? Se on minusta hyvä kysymys. Toki tämä oli muistaakseni Iltalehden pääkirjoitus, että ehkä se ei edusta koko Suomen kantaa. En tiedä, ehkä luimme sitten saman otsikon. Joo. Virallinen
keskusteluosuus on tässä. Kiitokset keskustelijoille. Kiitos.